No niin, morjesta. Tervetuloa uuden breakdownin pariin. Ja tänään meillä olisi tarkoitus vähän käsitellä noita hetki sitten olleita penkkipunnerruksen maailmanmestaruuskilpailuita, jotka oli tuo Etelä-Afrikan Sun Cityssä, ja lähdetään siitä paneutuun tähän kisoihin ja sitten ehkä vähän tuohon sääntöuudistukseenkin, että kuinka tämä penkkipunnerruksen kyynärpäitten korkeusjuttu oikein meni. Että lähdetään sitten liikkeelle, eli avoimeen luokkaan tuli tosiaan kaksi mitallia, eli yksi naisiin ja yksi miehiin, ja aloitellaan tästä näin naiset ensin, eli ensimmäisenä on vuorossa Johanna Laitinen plus 84 kilon, eli naisten superissa, joka oli tosi tiukassa paikassa ennen viimeistä nostoa, kun kaksi ensimmäistä nostoa oli mennyt hylkyyn ilmeisesti juurikin tämän korkeuden takia, mutta tässä hieno onnistuminen viimeisellä nostolla ja kotiin viemisiksi sitten M-pronssia. Mutta tässäkin nostossa mun mielestä mennään niin kuin aika rajamailla ton niin kuin korkeussäännön kanssa, mutta tässä tosiaan viimeinen nosto ja sieltä lähtee lujaa rinnasta ja tulee ylös asti. Mutta sieltä yksi tuomari antokin luultavasti korkeudesta sitten punasta, mutta tässä näin pysäytetään siihen kyllä. Tämä on kyllä aika nyt tulkinnanvarainen niin kuin sääntö, että tuntuu, että tämä aiheuttaa kyllä nyt ongelmia, tämä sääntö, että ehkä jotain. Mä oon itsekin ehkä vielä sillä sensorilinjalla, että otetaan joku nostomatka vaikka 20 senttiä ja jollain laitteella mitataan se. Ja jos se täyttyy, niin silloin nosto on hyväksytty. Mutta Suomeen tästä avoimen luokan M-pronssi, mikä on todella kova saavutus ja onnittelut Johannalle kuitenkin. Ja sitten seuraavana vuorossa on Malminapina, eli Sistosen Simo, jolla oli vähän tiukempi alkuvuosi, kun Simo kävi vähän korjailemassa olkapäätä, eli oli olkapääleikkauksessa ja kuntoutuminen näyttikin ennen SM-kisoja. Oli vissiin vähän huonompi hetki siinä, kun ei raudat ihan näyttänyt lentää normaaliin malliin, mutta Simo sai kuitenkin tilanteen sitten pelasteltua ja kunnon paremmaksi. Ja nyt sitten Simo nappasikin tuolta MM-kisoista niin MM-hopeeta tuohon 120 kilon sarjaa. Että katsotaan tästä Simon avaus 227,5. The Europeans. Sieltä Simolle tämmönen leikkirauta toi 500 paunaa. Sitten siirrytään tähän kahden toiseen nostoon 232,5. Ja sieltä hyvin on kyllä Simo saanut vanhat voimat takaisin. Ja sitten live-lähetys olikin pätkässy ikävä kyllä tosi traagisella hetkellä, just kun Simo nosti, eli ei saatu tuosta live-lähetyksestä kuvaa, mutta onneksi joku oli paikan päällä sitten kuitenkin ollut videoimassa nostoa. Ja tässä näin 237,5 muistaakseni, ja tällä Simo sitten otti MM-hopeeta. Kyllä, sieltä hienosti Simolle onnittelut vielä mitallista. Ja sitten tosiaan siirrytäänkin tähän sääntöuudistuspuoleen, että 105 kilon sarjassa yksi mitallisuosikeista oli tosiaan Joni Tajakka Suomesta, joka jäi nyt ilman tulosta vähän kyseenalaisilla kisanostoilla. Olisi voinut mennä ihan suuntaan taikka toiseen. Voimaa Jonilla näytti olevan niin kuin jopa Suomen ennätyksen nostamiseen, mutta nostojen korkeus ei niin kuin tällä kertaa miellyttänyt oikein sitten noita tuomareita. Katsotaan Jonin viimeinen nosto, taisi olla 227,5 tässä. Ja sieltä lentää kyllä hienosti ylös. Mutta 2-1 korkeudesta hylkyyn. Katsotaan vielä tästä, pysäytetään kuva rinnalle, ja kyllä mäkin sitä mieltä olen, että oikea käsi on niin siinä rajoilla, että se menee läpi, mutta vasen puoli on aivan selkeästi
korkeammalla. Että tämän nyt kaksi tuomaria niin kuin näki hylätyksi nostoksi ja ikävä kyllä Joni ilman tulosta, mutta Joni ihan varmaan on alkanut hioa jo parempaa, vähän syvempää tekniikkaa ja tulee aivan varmasti vielä olemaan kova luu tässä 105 kilon sarjassa tulevaisuudessa. Ja sitten oma mielipiteeni on ehkä vähän se, että SM-kisoissa ehkä saatiin pikkusen väärä, liian lepsu kuva tästä säännöstä, tästä korkeussäännöstä niin kuin arvokisoja ajatellen, että sieltä jäi omasta mielestä aika moni korkea nosto niin kuin liputtamatta pois, ja tällaista viestiä tuli nostajiltakin aika paljon, mitä keskusteli heidän kanssaan kisojen jälkeen, että minkä takia tuommoinen sääntö on menty luomaan, jos sitä ei niin kuin varsinaisesti noudateta, mutta onhan tässä nyt myös ongelmaa, että kyllähän tuo informaatio ja kertominen on IPFn puolelta ollut aika puutteellista, että tullut vähän epämääräisiä videoita ja noi kuvakin on vähän niin ja näin, että kyllä tämä aika niin kuin tällä kertaa nämä oikeusmurhat nyt vähän tuli vaan meidän suomalaisten niskaan, että en nyt äkkiseltään mitään isompia hylkyjä muita nähnyt, mutta tällä kertaa tämä meni näin. Mitä te katsojat olette mieltä tästä sääntöuudistuksesta, että onko tämä onnistunut, saiko tämä nyt ne isoimmat kaaripenkit pois vai onko ne vielä siellä mukana? Oliko Jonin nostot teidän mielestä korkeita vai olisiko ne pitänyt päästää läpi? Jättäkää kommenttia sinne alakommenttiketjuun ja pistäkää peukku ylös, jos tykkäsitte tämänkertaisesta videosta. Ja kanavaa voi tukea superkiitoksillakin, jos näin haluaa, että näin mahdollistetaan, että näitä videoita pystytään tekemään tulevaisuudessakin. Mutta ensi kerralla sitten breakdownissa ihan jotain muuta, mahdollisesti Ahvenanmaalta. Mutta ei mitään ensi kertaa. Se on moro!